Ihminen elää aina erilaisessa ympäristössä kuin missä sen omat vanhemmat kasvoi. Tämä liittyy tosi vahvasti siihen, että mikä on nuoruuden tehtävä ihmiselle. Nuorenahan ihminen alkaa irtaantua. Se alkaa mennä omilleen. Se alkaa ottaa itsenäisyyttä sen vanhemmista. Tekee niin kuin se itse haluaa, ei niin kuin koulu haluaa tai niin kuin vanhemmat haluaa. Ja evoluutiopsykologit ajattelee, että tässä on selvä logiikka. Se nuori on valmistautumassa semmoiseen maailmaan, mihin sen vanhemmat ei todennäköisesti ole valmistautuneita. Totta kai vanhemmatkin tietää asioita, mutta se uusi ympäristö on aina uusi ympäristö. Ja nuorta enemmän sosiaalisoi sen omat kaverit, kaveripiiri ja ala-asteellakin, minkälaiset kaverit sillä on ollut, ehkä harrastukset. Enemmän ne kuin ne omat vanhemmat, erityisesti siinä nuoruusiässä. Vanhempi tavallaan antaa pois sen lapsen maailman sosialisoitavaksi, maailman kasvatettavaksi. Ja sitten se maailma kasvattaa sen lapsen. Ja nuoruuteen tietysti kuuluu tyhmien asioiden tekeminen. Sitähän se tavallaan on se irtaantuminen sitten, kun sitä ajattelee. Semmoisia asioita, mitä aikuiset ei haluaisi, että ne nuoret tekee. Siinä pitää vaan olla joku semmoinen, joka katsoo, että se ei tee mitään niin tyhmää, missä se oikeasti satuttaisi itteensä peruuttamattomasti. Tai tekisi jotain tosi pahaa jollekin toiselle. Mutta tässä pitää olla suhteellisuuden tajua, koska vanhempi on tottunut siihen, että miten se on kohdellut sitä pikkulasta. Ja sitten nuoruudessa niiden kriteerien pitäisi vähän muuttua, koska se mikä on vaarallista ja huonoa pikkulapselle saattaakin olla suhteellisen normaalia nuorelle. Ja jos tavallaan koittaa vaan puskea sen nuoren siihen samaan muottiin kuin mikä sille oli laitettu silloin kun se oli pieni, niin silloin se nuori tulee iskemään takaisin. Tai sitten se tulee olemaan niin suljetussa ympäristössä, että se ei pääse maailman kasvatettavaksi. Koska maailma ei välttämättä sitten, ne toiset nuoret ei välttämättä sitten ota sitä enää vastaan niin hyvin, jos se on ollut vaan siellä mukavassa ja turvallisessa kodossa äitin ja isin kanssa. Se on vähän niin, että ne nuoret opettaa toisilleen semmoisia asioita, mitä ne vanhemmat ei osaa opettaa sille nuorelle. Ja lisäksi minkälainen on hyvä suhde sen nuoren ja aikuisen välillä? Onko se, että aikuinen vaan kertoo, mitä sen nuoren pitäisi tehdä? Jos tällaista jatkaa liian pitkälle, niin sillä voi olla sitten vähän pidempiäkin huonoja vaikutuksia sille suhteelle sen nuoren kanssa. Mutta ylipäätään nuoruus ei ole mikään ongelma ratkaistavaksi. Se on yksi elämänvaihe siinä missä muutkin ja se on ihan yhtä arvokas ja tärkeä elämänvaihe. Se ei ole niin, että nuoret ovat vaan kesken olevia aikuisia, jotka sitten kehittyy ja joiden otsalohkot kehittyy sitten, kunnes ne on valmiita aikuisia. Me ollaan vähän niin kuin liikaa totuttu ajattelemaan sitä vaan semmoisena kehitysvaiheena kohti jotain parempaa ja kehittyneempää. Tällainen ajattelutapa on vähän semmoista alentavaa. Eikö olekin? Jos sä ajattelet, että sulle joku sanoisi tuolla tavalla, että no sitten kun sä vaan kasvat vanhemmaksi, niin sitten sä ymmärrät ja tiedät. Eihän aikuinen ihminen sellaista sietäisi. Sehän olisi tosi rasittavaa. Niin miksi me puhutaan nuorille silleen?